Thank you.
Ай-яй-яй. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaiskohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään. Voi vittu. Ei, sä voit ottaa mun ferkun lainalta päin! Riddelin autokatsastus, hyvää huomenta. Auta!
ovat sen joutuneet sitten, että sitä näin mistä saa. Eikäs tuu mitään. Eikäs tuu jumala poikasi eikä moni ei. Ei tää kyllä tällä näytöllä tämä auto läpi menee. Se tietävää rahan tuloa firmalle. En mä tiedä mitä mä sanon. Mä en pysty enää sanoa mitään. Niin. Tää on niin vaikeeta tää vitu elämä ja ainakin auton katsastaminen on niin vaikeeta. Niin. Yhden sekunnin loppuun, sosser. Ja joka viikko, treen.